No äidin kanssa ollaan tehty kaikkina vuosina yhtä vuotta lukuun ottamatta, jolloin mulla oli ostopuku, niin ollaan tehty aina oma hame. Ja satakuntalaisittain se valmistuu aina Pohjois-Satakunnassa ja yhdessä mietitään ja suunnitellaan ja sitten toteutetaan. Se on semmoinen äidin ja tyttären yhteinen hanke ja siinä on semmoista jotenkin hienoa nostalgiaa hiljentyä joulun viettoon, mutta myöskin tähän itsenäisyyspäivään. Eli se on koko päivän ottava projekti, joskus on tehty kahdessakin erässä. Eli siltä osin niin jälleen kerran äidin tekemässä hameessa. Mitä äiti tulmi, kun äiti kuuli, että tulee tällaiset uusi sivun kääntöä kuvaavat korvikset ja toi rannekoru? No hän tietenkin kysyy, että milloin ne nähdään, miten ne tehdään, minkälaisia reunaraameja tässä sitten on sille varsinaiselle puvulle. Eli teimme niin tällä kertaa, että suunnittelimme ensin korut ja kun korut sitten, ainakin se suunnitelma valmistui, niin sen jälkeen vasta mietimme hamekankasta ja mallia ja tältä osin ollaan yritetty sovittaa kaikki hyvin yhteen. Sulla on mukana laukku. Mä oon kuullut nyt tämmösen legendan, että sä joka vuosi päällystät saman laukun sillä hame- tai nekkokankaalla, mikä sinä vuonna on, niin kerro vähän lisää tästä laukkuhommasta. No mä oon tämmönen kierrätyksen ystävä, eli totta kai kun yhden hyvän laukun hankkii, tämmönen kirjekuorilaukku, niin sen jälkeen niin joka vuosi tämä sama laukku on ihan käyttökelpoista tavaraa, kun sen vaan päällystää tällä hame. Kankaalla. Ja tältä osin niin eilen sitten illalla askaroin noin tunnin työllä saa tällaisen uuden laukun jälleen, joka sopii asusteeseen. Eli tämä on myöskin tällainen legenda, joka liittyy sitten niihin töihin, jota teen ennen kuin itsenäisyyspäivän juhla lähestyy.